Yrittäjä ja pitkälinjan poliitikko Erkki Rakkolainen, sinä olet syntynyt Karjalassa Vahvialassa 11 kilometrin päässä Viipurista. Kerro, mitä tapahtui 9.6.1944, kun olit 6-vuotias? 9.6. alkoi Kannaksen suurhyökkäys ja se oli edennyt sitten Viipurin ja 19. päivä kesäkuuta mä lähdin 15-vuotiaan sisäreni kanssa, nousimme Hovimmalta junaan, joka oli tavarajuna. Me sen konduktöörin vaunussa matkustettiin ja Simolassa saatettiin vaihtaa matkustajajunaan. Ja muutama minuuttia sen jälkeen, kun olimme lähteneet Simolasta, niin oli Simolan pommitukset. Ja luultavasti en olisi tässä kertomassa, jos tämä lähtö olisi myöhästynyt muutaman minuutin. Ja 19. päivä, kun lähdimme, niin seuraavana päivänä ryssät oli valloittanut Viipurin. Ja voisi sanoa, että siitä alkoi evakuointia. Me tultiin ensin Lappeelle, jossa asui minun äitini serkku Jänköjärven rannalla, ja olimme siellä kesänä. Ja minä hoidin laitturin hommaa, eli siinä oli lossi. Ja mä muistan kerrankin, kun yksi nainen hieno röykynä halusi itse vetää ja mä ajattelin, että mä en tienaa tästä yhtään mitään, nyt kun hän ehdottomasti halusi itse hoitaa sen lossihomma. Ja me oltiin kesä siellä ja sitten syksyllä lähdettiin Iittalaan Hämeenlinnan lähelle ja meidät vietiin poliisin kanssa asumaan ja evakoille ei myyty heiniäkään lehmille, koska mitäs lähditte sieltä. Mihin sinä tarvittiin poliisia? Ja? Miksi teidät vietiin poliisin kanssa? No sen takia, kun ei tämä henkilö halunnut ottaa meitä vastaan. Mistä sitten löytyi lopulta sitten se oma koti teidän perheelle? No me oltiin siellä. Mä kävin syyslukukauden Iittalan Kalvolassa koulua ja sitten aloitin tuolla. Mä mietin, että mihin me tultiin sen jälkeen. Me tultiin tuonne Porvoon lähelle Hinthaaraan. Ja vastaanotto, vaikka se oli ruotsinkielistä seutua, niin oli aivan toisenlainen kuin täällä Hämeessä. Me oltiin siellä pari vuotta ja sitten muutettiin Jokelaan, jossa rakennettiin oma talo sitten.